se on moro. Me tultiin vähän testaamaan nyt intercooleria, että miten paljon me uskalletaan nostaa ahtopainetta Dynossa ja tuolla Street Dragsilla 083. Ja nyt olisi tarkoitus, että me koetaan, että nostaan tuonne hiukan päälle yhteen. Me oli nyt tarkoitus, että me oltaisiin vielä testattu 0-100, me voidaan sitä edelleenkin testata, mutta sää ei ole nyt meidän puolella. Me oltiin tämä aikataulutettu tämä video tälle päivälle ja oli ajatus, että tehdään sitä tässä vähän poikien kanssa yhdessä. Mutta nyt onkin sitten sade. Eli nyt todennäköisesti meillä on noin pito-ongelmia, mutta noin ruuvataan. Seuraavaksi ruuvataan kone lämpimäksi, ruuvataan vähän ahtopainetta, niin katsotaan ensinnäkin, että me saadaan nostettua ne sinne päälle yhteen. Niin, ja sitten me nähdään, että miten toi meidän uusi intercooler kestää. Se pitäisi nyt kestää hyvin. Tuolla on aikaisemmissa kommenteissa, jotka on kommentoinut, että toi alkuperäinen välijäähdytin ei kestä, kun sen hyvä, jos sen yhden baarin paineet, niin tämä pitäisi kestää nyt reippaasti sen, niin testaillaan vähän ahtopaineita ja katsotaan, että saadaanko pyörät pyörimään. Nyt mä sääsin täältä, no nyt se ei näy, mutta mulla on tuolla alhaalla, niin mulla on toi ahtopaineen sääri, niin mä 15 nipsausta sääsin sitä noin vähän isommalle, niin katsotaan kohta, että mihin noi paineet nousee. Säädetään ensin paineet sinne johonkin yhteen tai 1.1 ja sen jälkeen vähän katsotaan, että mitä tapahtuu. Stoikki päälle ja voi päälle, eli nyt lähdetään testaamaan. Se säädetään vielä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Noin. Jes. Sitten uusi testi. Rim. Jostain syystä ei saada paineita nyt nousemaan tuosta yli yhden. En tiedä mistä se johtuu. No niin, ja vaikka nyt 100, niin tehdään yksi 0-100 testi vielä, niin katsotaan paljon tämä keli vaikuttaa. Voi olla, että me ei saada ollenkaan pitoja, mutta meillä on nyt aika alhaiset rengaspaineet, eli se on ollut muistaakseni se 1.4 vaan, mitä oli tuolla Street Dragseilläkin. Ja nyt meillä on sitten tosiaan niin säädetty paineet niin ylös kuin mitä se tosta saatiin. En tiedä missä vika on, mutta tehdään yksi testi. Onko? On.
itse asiassa renkaat ei lyönyt hirveästi tyhjää, niin se voi olla, että tota noin, nyt meillä oli sen verran alhaiset paineet, että se ei, että oli pitoa parempi. Mm. No niin, ihan ok. Tultiin tänne, saatiin auto takaisin talliin, niin mä mittaan nämä ahtoputken lämpötilat, niin tää näyttää täältä 51 tossa 54, eli 51 suurin piirtein, 52 kun se menee tonne sisälle, ja sitten täältä niin 30-31, eli 20 astetta putoo toi ahtoilman lämpötila, niin kuin tossa, jos noitten, kun vertaa näitä putken, no tää on ehkä nyt 30 suurin piirtein, niin reilu 20 astetta, niin musta ainakin tuntuu, että toi toimii ihan hyvin toi välijäähdytin niin kuin tuossa ilmanjäähdytyksessä, mutta nyt täytyy sitten vaan ruveta selvittää, että miksei me saada tuota painetta nostettua yli toin yhden, mutta hei, kiitos kun katsoit tämän videon, muista pistää peukkua, kommentti alakertaa, ja jos et ole kanava laittanut tilaukseen, niin pistä kanavatilaukseen ja muista painaa kello päällä. Me nähdään seuraavassa videossa, se on moi!